laser kehitettiin Yhdysvalloissa vuonna 60. Laseria käytetään muun muassa CD-levyjen lukemiseen. Laseria käytetään teollisuudessa, hitsauksessa ja leikkauksessa. Lääketieteessä laseria käytetään kirurgisiin tarkoituksiin. Maailman tehokkaimmat laserit pystyvät noin petawattin hetkelliseen tehoon. Vuonna 2009 yliopiston fyysikot kertoivat aikeesta nostaa tehoja 1000-kertaisesti. Yhteen eksawattiin. Laserin vaarallisuus perustuu pitkään kantamaan ilmassa jo pienen tehon. Laserin säteily voi aiheuttaa näkövaurioita. Laserit on turvallisuus luokiteltu luokkiin I-IV. IV-laser voi polttaa iholle palovamman hetkessä. Maailman tehokkaimmat laserit pystyvät noin petawattin hetkelliseen tehoon. Vuonna 2009 yliopiston fyysikot kertoivat aikeesta nostaa tehoja 1000-kertaisesti. Yhteen eksawattiin. Science fictionissä laser esitetään usein virheellisesti. Toisin kuin Star Wars -elokuvissa lasersäde